Tämä on tällaiselta, olisiko tämä 12-vuotias lapsi. Olin hirveän ahdistunutkin välillä asiasta, kun en tiennyt, miten pääsisin taivaaseen. Ja en oikein ymmärtänyt mitään uskon asioista, ja vanhemmatkaan ei osanneet auttaa. Jotenkin ei sitten tyydyttänyt äidin vastaus, että kyllä totta kai sinä pääset taivaaseen. Sitten ollessani 6. luokalla koulumme tuli Gideon-nimisestä järjestöstä ihmisiä jakamaan meille raamattuja. Minäkin sain sellaisen, jossa oli sivu, jolla kerrottiin, miten voi ottaa Jeesuksen vastaan omana vapahtajana ja pelastua. Sitten sai kirjoittaa siihen nimensä, jos tahtoi tämän tehdä. Minulla on vieläkin tallessa se pieni raamattu, jossa lukee nimeni ja päivämäärä. Se lapsenomainen ja haparoivakin uskon ratkaisuni ei aiheuttanut mitään ihmeellisiä tunnekokemuksia, mutta vuosien varrella olen saanut löytää pikkuhiljaa lisää Jumalasta ja uskosta. Ja niin kuin tässäkin tapauksessa näemme, että kun jaetaan Jumalan sanaa, se tekee sen tehtävän, ja se löytää janovan sydämen, oli ihminen sitten nuori tai vanha, niin Jumala tutkii meidän sydämet. Ja niin kuin Raamatussa sanotaan, että hän kutsuu meitä kerran, kahdesti, joskus jopa kolmesti elämämme aikana. Ja niin kuin Jesajan kirjassa on tämä tuttu kohta, 55 luku, jakeesta 10. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kostuttavat maan, tekevät sen hedelmälliseksi ja versovaksi, niin että se antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin käy myös minun sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se palaa luokseni tyhjin toimin, vaan toteuttaa sen, mitä minä haluan, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Ja tämä Gideon-järjestö on maailmanlaajuinen, mikä on saanut alkunsa Yhdysvalloissa jo 1899 vuonna. Eli on toista sataa vuotta vanha. Ja sen perusti kristityt kauppamatkustajat, ja Suomessa myöskin 1946 vuonna on perustettu tämä järjestö. Ja nimi on alun perin ollut Kauppaedustajan kristillinen yhdistys. Ja niin kuin tästä meidän työstämme, mitä me teemme, niin on tullut, taikka se tosiaan niin kuin ei ole mikään seurakunta, vaan se on tämmöinen kristillisten liikemiesten ja toimihenkilöiden järjestö. Ja ne on sellaisia henkilöitä, jotka on omassa elämässään kokeneet tämän uskoon tulon, ottaneet vastaan henkilökohtaisena pelastajana Jeesuksen. Ja myöskin haluavat viedä tätä sanomaa eteenpäin. Ja näitä kirjeitä tulee aina silloin tällöin, millä tavalla Jumala on koskettanut ja mitenkä ihmeellisesti väliin on kokenut pelastuksen ihmiset. Ja yli 100 vuoden ajan Gideonit on painanut uusia testamentteja ja raamattuja ja jakaneet eri puolilla maailmaa. Maita, joissa Gideon-järjestö tällä hetkellä toimii, niin niitä on yli 200. Ja raamattuja ja uusia testamentteja jaetaan yli 100 eri kielellä. Suomessa Gideonit jakavat vuosittain noin 100 000 kirjaa varuskuntiin, hotelleihin, sairaaloihin ja eri oppilaitoksiin sekä myöskin vankiloihin. Ja näin, kun Gideonit näitä jakaa, niin se aina auttaa myöskin seurakuntia niillä paikkakunnilla, koska uskoon tulleet yleensä aina etsivät sen seurakunnan,
missä he sitten kokevat itsensä tai sen paikan, että se on heidän kotiseurakunta. Ja myöskin me keräämme varoja, että me saamme jaettua näitä raamattuja. En tiedä, pitääkö se enää paikkansa, että se on nykypäivänä euron tämä raamatun painattaminen ja jakaminen, mutta ei ainakaan kaukana siitä eurosta se ole. Ja myöskin sen takia me vierailemme eri seurakunnissa, että saisimme rukoustukea tähän työhön. Ja myöskin jos haluat, niin kuin tänäänkin varmasti kerätään rahalahja, niin se menee täydellisenä tähän raamattutyöhön. Siitä ei vähennetä mitään, vaan se mitä tosiaan annetaan, niin se menee näihin raamattujen painatuksiin. Ja myöskin, jos haluat, niin voit liittyä kannattajajäseneksi. Se maksaa muistaakseni 340 euroa vuosi. Ja siihen tulee sitten myöskin Gideon lehti muutaman kerran vuodessa, mistä näkyy aina sitten näitä, missä on jaettu lehtiä ja myöskin on näitä uskoontulokirjeitä väliin. Ja tätä työtä on myöskin tosiaan täällä Kankaanpäässä ja lähiseurakunnissa tehty jo vuosia. Mekin ollaan oltu Ritvan kanssa tässä työssä joku 6-7 vuotta varmaan mukana. Ja nämä on aina sellaisia hienoja tilaisuuksia, kun saadaan vierailla seurakunnissa ja nähdä uskovia ja viedä tätä sanaa eteenpäin. Ja monta kertaa myöskin on tuolla varuskunnassa, kun on jaettu näitä uusia testamentteja uusille varusmiehille, niin siellä on väliin tullut sellaisia kommentteja, että lukee näitä uusia testamentteja. Ja myöskin, että moni on sanonut, että tullut sanoon oikein eriksensä, että hän on saanut siitä tosiaan voimaa ja lohtua myöskin tämän varusmiespalvelun aikana. Ja monille tosiaan siellä on elämä muuttunut myöskin. Kiitämme Gideonina siitä, että saimme tähän seurakuntaan tulla ja toivotamme siunausta myöskin tämän seurakunnan tekemälle työlle. Thank you.
Thank you.
Terve.